Mitä kaikkea työturvallisuuden lainsäädäntö oikein pitää sisällään? Kaisa on innoissaan. Uusi työ on alkamassa ja yritys on kaiken lisäksi erittäin mielenkiintoinen. Kaisan mieltä lämmittää erityisesti työnkuva, ergonomian asiantuntija. Työ vastaa Itä-Suomen yliopiston ergonomian ja työhyvinvoinnin tutkinto-ohjelman opintokokonaisuuksia, jotka Kaisa on suorittanut. Nyt on siis hyvä hetki palauttaa mieleen, mitä kaikkea Kaisan tulisi työtehtävissään tietää lainsäädännöstä. Suomen lainsäädäntö käsittelee laajasti työikäisen väestön työterveyttä ja turvallisuutta. Se ohjaa määrittelemään yrityksen työolojen nykytilan, ohjaa kehittämään niitä ja velvoittaa toimintaan. Kaisan täytyy pystyä aktiivisesti parantamaan turvallisuutta ja terveyttä uhkaavia puutteita yhdessä yrityksen työntekijöiden ja muiden asiantuntijoiden kanssa. Lähtöaskeleena Kaisa selvittää yrityksen työsuojeluorganisaation eri osapuolet. Työsuojelupäällikkö, työsuojeluvaltuutettu ja työsuojelutoimikunta sekä työterveyshuolto. Hänen on tärkeää perehtyä olemassa olevan yhteistyön muotoihin. Kaisan on tunnettava lainsäädäntö. Näin hän kykenee perustelemaan kehittämistarpeet ja toimenpiteet johdolle sekä henkilöstölle. Työturvallisuuslaki on työympäristön ja työolojen turvallisuuden sekä terveellisyyden peruslaki, ja se antaa lähtökohdat työturvallisuustoiminnalle. Laki velvoittaa muun muassa järjestelmällisesti tehtyyn työn vaarojen selvittämiseen ja riskin arviointiin sekä ongelmiin puuttumiseen ennakoivasti. Laki sisältää laaja-alaisia säädöksiä, aina kokonaisvaltaisesta ergonomiasta mahdolliseen häirintään, koneturvallisuuteen, valaisuun ja siisteyteen saakka. Kaikki tähdellistä, työtä ja turvallisuutta tukevaa lainsäädäntöä. Kaisa on oleellisessa roolissa, yhteistoiminnassa muiden kanssa. Yhteistoiminta onkin lainsäädännön yksi avainsanoista työoloihin liittyvien painotusalueiden lisäksi. Työnantajan vastuulla on huolehtia, että työ on tekijälleen terveellistä ja turvallista. Tätä velvollisuutta toteutetaan yhteistoimin työsuojeluorganisaation ja työterveyshuollon kanssa riskien arviointien tai työpaikkaselvitysten avulla. Tavoitteena on parantaa työympäristöä ja olosuhteita tunnistamalla ennalta riskit, vaarat ja haitalliset kuormitustekijät. Hyvä tästä tulee. Yhdessä toimien ja lainsäädäntöä seuraten, toteaa Kaisa.